Tyhmä, älä tuu tielle. Mitä? Ei! Toinen pois pelistä. Nyt mentiin. Hei, mihin sä menit? Hyvä, sä sait. Just, ja ihan kun mä ottaisin sitä sun kanssa. Mut mä oon sun pari. Hei, Sofia, kato, siis oikeesti, joku ei huomioida, että täällä on hyvä kuri. Yes. Oi, meillä on tulentokovälineet, oi, meillä on ase. Oi, yes. Meillä on kettinkin. Juomapullo, oi, yes, meillä on hyvä kori. Hei, meidän pitää lähtee. Joo, mennään, ettei kukaan varastaa. Me lähdetään. Nyt mennäänkö sä sisään? Me tultiin. Hyvä. Me ollaan saatu monta tyyppiä pois pelistä. Tiedossa on. No hyvä. No, jatketaan tappamista. Hyvä. Jokainen hajautuu eri suuntiin. Joo, mutta sit meidän pitää tehdä se leiristä ylös. Koska me voidaan sit suojella. Meidän on pakko saada ne 2 tyttöä pois pelistä. Joo, joku. Ne saa varmasti parhaimmat aarteet. Mennään. Joo. Mennään sinne, me mennään. Mennään. Pimeät. Oi ei. No, mut meillä on tää. Tässä näin, että me voidaan ihan rauhassa olla täällä. No. Me pitää rakentaa leiriä enemmän vähän niinku. No, rakennetaan sitten. Joo, lähde sä etsiä sieltä. Mä menen etsiä tuolta. Okei, moi. Veera! Mihin sä oot menossa? Senkin pelkuri, tuu takaisin! Mari, mä en kestä tätä. Veera, ei mitään hätää. Me kuollaan jo niin. Rauhoitu, kyllä me selvitään. Yksi pari vaan selviää, ja se on me. Joo. Rauhoitu, me ollaan turvassa täällä. Mä uskon suhun. Hei, mä ehdotin tappamaan yhden tyypin. Mitä sä saatoit? No, mä yritin saada kuriin, mutta sit mä huomasin, että sä oot kadoksissa. Ja mä en saanut tästä kuria. Sori. No. Mut hei, mä oon lukenut luonto-oppaita. Me selvitään! Kato, toi on mustikka. Mennään! Ah! Ihan paikalla selvittää tapaisuus. Mä vetsin. Se teki hitsarin! No jaa, ihan sama.